pikkuystäväni. Olen oma välittäjäsi kiinteistömaailmasta ja esittelen sinulle seuraavaksi Muumilaakson ylpeyden, Muumitalon. Eikö olekin kaunis? 3 kerrosta ja hillokellari. Taivaansininen puuverhoilu. Ikkunat kaikkiin ilmansuuntiin. Jaa, täällä on näköjään muitakin kiinnostuneita asiakkaita. Päivää vaan, hyvä herra. Pistäkää esite kainaloon ja käykää rohkeasti peremmälle. Hyvänen aika. Kylläpä tuolla neidillä oli kiire. Näitkö, mitä hänellä oli kädessä? En minäkään, mutta mennään sisään. Olohuone on kaunis ja avara. Tämä koti on sisustettu taidokkaasti. Täällä näkyykin olevan yksi asukkaista kotona keittiöpuuhissa. Keittiössä on muodikkaita avohyllyjä. Täällä onkin pöytä katettuna. Sinulleko? Vai minulle? Minulla taisi kyllä jäädä ruokatunti väliin. Herkullisen näköisiä pipareita. Ja omenoita. Niihin ei varmaan saa koskea. Voi kauhistus, näitkö tuon? Nyt talon asukas saattaa luulla, että me veimme piparit.